Tervetuloa tähän Lopunajat nyt -ohjelmaan. Minun nimeni on Lassi Erpiö. Tänään me puhumme hyvin ajankohtaisesta aiheesta, Lähi-idän väärästä rauhasta. Ja aloitamme tässä Raamatulla Danielin kirjasta 8 luvusta ja 23 jakeesta. Ja heidän valtansa lopulla, kun luopiot ovat täyttäneet syntiensä mitaan, nousee kuningas, kasvolta röyhkeä, juonissa taitava. Ja väkevä on hänen voimansa, vaikka ei tosin hänen omasta voimastaan. Ja ihmeellisen paljon hän saa aikaan hävitystä. Ja hän menestyy siinä, mitä hän tekee. Ja hän tuottaa turmion väkeville ja pyhien kansalle. Ja hänen oveluutensa tähden onnistuu petos hänen kädessään. Hän hautoo suuria sydämessään, ja keskellä rauhaa hän tuottaa turmion monille. Tässä on lähtökohta tuohon rauhaan. Nythän on niin, että USA on jo viime vuoden heinäkuusta lähtien ajanut voimakkaasti Lähi-idän rauhaa, ja ulkoministeri John Kerry on neuvotellut asiasta jo useasti palestiinalaishallinnon ja Israelin edustajien kanssa. Rauhanneuvottelulle on aikaa annettu 9 kuukautta, eli raskausajan määrä. Ja tämä aikamäärä loppuu tämän vuoden huhtikuussa, jolloin siis pitäisi olla Lähi-idässä tuo rauha neuvoteltuna Israelin ja palestiinalaisten välillä. Ja tätä on jopa painostettu Israelia näillä kauppasuhteiden katkaisemisella EU:n taholta ja myös USA:n taholta. Mutta eletään ajanlaskun kannalta myös erittäin jännittävää aikaa, nimittäin tämä vuosi on israelilaisessa kalenterissa vuosi 5774. Ja kun nyt laskemme tähän eteenpäin 3,5 vuotta, niin pääsemme vuoteen 5777, joka on hyvin profeetallinen, ottaen huomioon tuon luvun 7, joka ilmestyskirjassakin mainitaan useaan otteeseen. Ja kun ajatellaan sitä 7 vuoden vuosiviikon jaksoa, niin 3,5 vuottahan on puolet siitä. Luetaan Danielin kirjasta 9 luku ja 27 jakeesta. Ja hän tekee liiton raskaaksi monille 1 vuosiviikon ajaksi ja puoleksi vuosiviikoksi. Hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin, ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Tämä loppu vasta, kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Näin sitten todetaan. Tähän rauhanneuvotteluihin liittyy myöskin sitten tuo pyhät paikat Jerusalemissa, ja Vatikaanillekin on muun muassa osoitettu joitakin pyhiä kohteita heidän haltuunsa. Paavi on tulossa Jerusalemiin vierailemaan 24. toukokuuta tänä vuonna. Ja tähän yhteyteen on hyvä mainita myöskin, että Ilta-Sanomat uutisoi 31. tänä vuonna uutisen, että 2000 juutalaista rukoili rauhanneuvotteluja vastaan Jerusalemissa. 2000 kovalinjan juutalaista rukoili torstaina Jerusalemissa Israelin ja palestiinalaisten rauhanneuvotteluja vastaan. Massarukoilutilaisuus järjestettiin Itkumuurin luona. Osallistujien joukossa oli muun muassa Israelin asuntoministeri Uriel Ariel ja muita äärioikeistolaisen juutalaisten kotipuolueen edustajia. Ja tässä mainitaan lisäksi, että Yhdysvaltain ulkoministeri John Kerry on yrittänyt heinäkuusta lähtien aikaansaada rauhaa Israelin ja palestiinalaisten välille. New York Timesin mukaan hänen suunnitelmissaan Israel vetäytyisi länsirannalta ja Itä-Jerusalemista. Kerryn suunnitelma uhkaa meitä, sillä se erottaisi Israelin kansan ja Israelin maan, kommentoi yksi tapahtuman järjestäjistä Moshe Cohen. Näin vakavasti siellä suhtaudutaan asiaan, ja uskon, että meidänkin tulee hyvin vakavasti suhtautua tämmöisen ajan merkkiin ja väärän rauhan aikaan saamiseen. Tätä nyt yritetään väkisin todella saada aikaan. Ja sieltä Joelin kirjasta 3 luku ja 2 jae. Minä kokoan kaikki pakanakansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa,
kansani ja perintöosani Israelin tähden, sillä he ovat hajottaneet sen pakana kansain sekaan, ovat jakaneet minun maani. Ja tähän liittyy myöskin sitten vahvasti tuo Sakarian kirjan 12. luvun ja 12. luvun 2 jae. Katso, minä teen Jerusalemin juovuttavaksi maljaksi kaikille kansoille yltympäri. Ja myös Juudan kohdalle se on tuleva Jerusalemia piiritettäessä. Sinä päivänä minä teen Jerusalemin väkikiveksi kaikille kansoille. Kaikki, jotka sitä nostavat, repivät pahoin itsensä, ja kaikki maan kansakunnat kokoontuvat sitä vastaan. Sinä päivänä, sanoo Herra, minä lyön kaikki hevoset paukkoudella ja niiden ratsastajat hulluudella. Mutta Juudan heimoa kohti minä avaan silmäni, ja kaikki kansojen hevoset minä lyön sokeudella. Aamen. Näin siis Raamattu meille kertoo, että Jerusalem, joka on Jumalan valitsema, hänen ikään kuin ikiaikojen valitsema kaupunki, sitä ei saisi jakaa. Se ei ole Jumalan tahtotila milloinkaan. Raamattu puhuu siitä, että tämmöinen väärä rauha on tulossa ja se on vain ajan kysymys milloin. Mutta me saadaan totta kai rukoilla, että se vielä voisi lykkääntyä. Myös monet luonnon asiat, luonnon mullistukset liittyvät tähän asiaan sillä tavalla, että Jeesushan puhui, että taivaalla on merkkejä auringossa ja kuussa, tähdissä. Kun ajatellaan nyt esimerkiksi näitä kuun pimennyksiä, niin ne osuvat täydellisesti yhteen juutalaisten juhlapyhien kanssa vuosina, nyt tämä vuonna 2014 ja 2015. Puhutaan verikuusta, eli kun kuun pimennys tulee, niin kuu muuttuu väriltään punaiseksi. Voi katsoa ihan internetistä täydelliset, tai oikeastaan kuun pimennykset riittää. Siinä löydät jo monet päivät eri vuosilla. Ja on myös muita luonnon mullistuksia ollut Englannissa ja ennen muuta USAssa, joka on tämän väärän rauhan yksi pääarkkitehtejä. He ovat saaneet maksaa kallista hintaa tästä suhtautumisestaan Israeliin. Poikkeuksellisen kovat talviolosuhteet ovat olleet USAssa. Sitten aurinko. Aurinko on erittäin aktiivinen. Tällä viikolla 25. helmikuuta tapahtui X-luokan aurinkopurkaus, joka on siis korkeamman luokan aurinkopurkaus. Aurinkopilkusta AR 1967. Tämän purkauksen voimakkuus X 4,9. Tämä ei kohdistunut kuitenkaan sillä tavalla maahan, ettei meille maan päällä aiheudu tästä haittaa. Mutta kuitenkin me voidaan katsoa myös Raamatusta näistä luonnon merkkiasioista Luukas 21 luvusta ja 25 jakeesta eteenpäin. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä, ja ahdistus kansoilla maan päällä ja epätoivo, kun meri ja aallot pauhaavat. Ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivaitten voimat järkkyvät. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä suurella voimalla ja kirkkaudella. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Ja hän puhui heille vertauksen, katsokaa viikunapuuta ja kaikkia puita. Kun ne jo puhkeavat lehteen, niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, että Jumalan valtakunta, että kesä on jo lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän tapahtuman, tietäkää, että Jumalan valtakunta on lähellä. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Israelin kansa oli 2000 vuotta hajannuksessa. Kun Rooman joukot Tiituksen johdolla vallottiin Jerusalemin vuonna 70, niin siitä lähtien he ovat olleet diasporassa, joka päättyi oikeastaan varsinaisesti vuonna 1948, 14. päivä toukokuuta,
jolloin Ben Gurion on niminen henkilö julisti Israelin itsenäiseksi valtioksi. On jännittävää ajatella, että se sukupolvi, joka näkee tuon ja on nähnyt tuon Israelin itsenäistymisen, tämän viikunapun puhkeamisen lehteen, ei tule katoamaan. Eli se sukupolvi tulee näkemään myös nämä asiat, joista nyt tässä on puhuttu, näitä lopun ajan ilmiöitä, hyvin vakavia sellaisia. Mutta kun hän sanoi myös, että katsokaa myös muita puita, että miten ne puhkeavat lehteen, niin vuonna 1948 ainakin 10 muuta maata saivat itsenäisyyden. Irlanti itsenäistyi sinä vuonna ja myös Koreat, muistaakseni Vietnam ja Jugoslavia ja Kiina ja Taiwan itsenäistyivät tuona vuonna ja sitten Intia 49 vuonna, 48 vuonna surmattiin Gandhi. Eli hyvin vain voimakkaita ajan merkkejä. Nyt on niin, että sinun ei tarvitse menehtyä peljätessäsi sitä, mikä maanpiiriä kohtaa. Jumala ei halua, että me pelätään ja ollaan ahdistuneita, vaikka nämä lopun ajan ilmiöt meneekin eteenpäin ja toteutuu. Raamattu ei voi raueta tyhjiin, vaan Raamattu toteutuu hyvin tarkkaan, jonkun mielestä jopa piinallisen tarkkaan. Mutta näin, kun Jumala on jotain päättänyt ja ilmoittanut, niin hän valvoo sanansa toteuttajaksensa sen. Ja tämä väärä rauha on myös nyt tekeillä ja saamme nyt olla Israelin rinnalla rukoilemassa heidän puolestaan ja myös, että Jumalan tahtotila siinä tapahtuu. Mutta on tärkeää, että sinä hyvä kuuntelija ymmärrät, että lopun ajat ovat todella nyt. Tuntuu ehkä vähän kliseiseltä sanoa niin, koska niin paljon on puhuttu tästä lopun ajasta. Mutta ne merkit ovat kyllä hyvin vahvat. Ja tietysti jokaisen lopun aika voi olla tänä päivänä. Sen tähden on tärkeää, että sun asiasi Jumalan kanssa on selvä. Ja niin paljon on Jumala, taivaallinen Isä, rakastanut sinua, koko maailmaa. Hän lähetti ainoan poikansa Jeesuksen Kristuksen, ettei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, niin joudu kadotukseen, vaan että hänellä on iankaikkinen elämä. Ja tänäänkin sua kutsutaan antamaan elämäsi Jeesukselle ja että sä saat rauhan Jumalan kanssa. Silloin sä et pelkää tulevia päiviä ja aikoja, vaan olet turvallisin mielin. Ja jos sä uskot, että Jeesus on ylösnoussut ja tunnustat, että hän on sinun Herrasi, niin silloin sä pelastut. Sen tähden voit nytkin rukoilla ääneen siellä kotona, hiljentyä ja rukoilla näillä sanoilla. Ja voit ihan uskossa tämän todella tehdä, että tule Jeesus rakas minun elämääni, minun sydämeeni asumaan. Anna kaikki syntini anteeksi. Puhdista kalliilla verelläsi minut. Täytä pyhällä hengellä, rakkaudellasi, rauhallasi. Anna hyvä omatunto. Anna voimaa uuteen elämään. Ja vie minut kerran perille ikuiseen elämään. Aamen. Ja Jumalan palvelijana mä julistan sinulle, ystävä, että saat uskoa kaikki syntisi anteeksi annetuksi. Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Tämä synnin päästö mä julistan sulle Jumalan palvelijana, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitän sinua seurastasi tässä lopun ajan nyt ohjelmassa ja jälleen näkemisiin taas uudelleen uuden aiheen parissa. Hei hei!